No niin, onko täällä innokkaita motivoitujia? No niin, aloitetaan tää koulutus. Eli motivaatiostahan oli kyse. Ja siis ihmisillähän on sellainen ongelma, että ne ei usko niiden intuitioon. Intuitio on tärkeä asia, niin ne pitäisi uskoa siihen, mutta siis ne ei tee mitään. Ne vaan ajattelee, kun pitäisi tehdä. Ne puhuu kaikkea aivan sekavaa, kun pitäisi tehdä. Mitä hyvänsä muuta ne tekee, mutta ne ei tee silloin, kun pitäisi tehdä. Kokeillaan, otetaan tämmöinen harjoitus tähän nyt. Otetaan harjoitus, mieti jotain asiaa, siis jotain, mikä sulla tulee ensimmäisenä mieleen. Ja se on sun intuitio. Se on intuitio, siis se ensimmäinen ajatus, mikä sulla on päässä. Juuri nyt, mitä sä haluat tehdä, ja siihen sun pitää uskoa. Sun täytyy tehdä. Lopeta ajattelu nyt kokonaan. Lopeta kokonaan. Nyt älä ajattele enää mitään. Lopeta ihan tyhjennä sun pää kokonaan. Älä ajattele. Tee niin kuin sun koko se intuitio on. Usko siihen. Tee just se, mitä sä haluat. Nyt lopeta ajattelu. Nyt rupea toimimaan. Nyt tee se. Just nyt tee se.